Moikka ja toivottavasti teille kaikille kuuluu hyvää. Kehon kieli ja eleet. Millaisia eleitä kannattaa välttää? Te olette varmaan nähnyt netissä itsekin semmoisia listoja, joissa listataan tiettyjä eleitä, joita sosiaalisissa tilanteissa ei väitetysti koskaan pitäisi tehdä. Ja siellä on yleensä esimerkiksi, että ei saisi koskaan ristiä käsiä tälleen rinnan päälle, tai että keskustelun aikana ei ole hyväksi kosketella omia kasvojaan, tai että koskaan ei saisi laittaa käsiä selän taakse, koska tilanteen toinen osapuoli saattaa tulkita se jonkinlaisena epävarmuuden tai varautuneisuuden tai jännittämisen elkeenä. Mutta missä määrin tämmöisestä kannattaa oikeasti olla huolestunut? Kuinka merkittävä se kehon kielen vaikutus on oikeasti? Ja vastaus on, että tavallaan se on todella merkittävää, tavallaan taas ei. Eli tässä pitää ymmärtää se, että yksittäiset eleet ei ole lähtökohtaisesti koskaan ongelmaa. Eli jos ihminen keskustelun aikana vaikkapa tekee jonkun yksittäisen tämmöisen epävarmuuselkeen, laittaa vaikka ne kädet tähän rinnan päälle, niin yksittäisenä se ei ole mikään ongelma. Toinen ihminen ei ala pitämään sua neuroottisena jännittäjänä sen takia, että sulla sattuu hetken olemaan kädet rinnan päällä. Eli homma menee niin, että meidän ihmisten sosiaalinen kognitio toimii sillä tavalla, että me luetaan ennemminkin eleryppäitä. Me luetaan sitä koko pakettia, sitä ihmisen elekokonaisuutta. Ja tyypillistä onkin, että jos ihminen vaikkapa jännittää sosiaalisessa tilanteessa tosi paljon, niin silloin hänellä esiintyy yleensä samanaikaisesti useampia jännittämiseen liittyviä elkeitä. Eli hänellä saattaa olla ne kädet siinä rinnan päällä, sitten hän koko aika vähän hiplailee kasvojaan tai suoristaa hiuksiaan tai vähän jotenkin suoristelee omia vaatteitaan ja tyyliin vaappuu siinä seistessä vähän puolelta toiselle ja laittaa jalkoja ristiin ja ei oikein tiedä, että mihin laittaisi omat kätensä. Eli ne eleet esiintyy pakettina. Ja totta kai siinä vaiheessa sille toiselle osapuolelle saattaa tulla semmoinen pieni huolestuneisuus, että onko sulla kaikki asiat hyvin? Jännittääkö sua todella paljon? Oletko jotenkin ahdistunut tästä meidän keskustelusta? Mutta jos ne elkeet on yksittäisiä, niin siinä ei ole lähtökohtaisesti mitään vikaa. Mutta totta kai voi sanoa, että kannattaa pyrkiä siihen, että se oma kehon kieli on mahdollisimman huomioon ottava, läsnä oleva. Se, että me vaikutetaan kiinnostuneelta toisesta ihmisestä. Se, että me kuunnellaan ja seurataan tarkkaan, että mitä hän sanoo ja tekee. Se, että me vaikutetaan iloisilta, vastaanottavaisilta, ystävällisiltä, avoimilta ja niin edelleen. Eli totta kai semmoinen myönteinen, avoin, ystävällinen, itsevarma kehonkieli, totta kai se lähtökohtaisesti antaa ihmisestä paremman vaikutelman. Mutta se ei ole todellakaan mikään maailmanloppu, jos semmoiseen ei aina kykene. Kuten ei tietenkään kykenekään. Jos joku tilanne on tosi pelottava tai jännittävä tai muulla tavalla hankala, niin totta kai se näkyy meidän kehonkielessä ja se saakin näkyä. Se on luonnollista, se on inhimillistä. Itse mä oon huomannut, että erityisen tärkeä se avoin ja itsevarma kehonkieli on silloin, kun me jutellaan jonkun toisen erittäin huolestuneen ihmisen kanssa. Koska huolestuneet ihmiset säännönmukaisesti ylitulkitsevat muiden ihmisten eleitä. Ja sanotaan, että mä juttelen jonkun todella huolestuneen tyypin kanssa ja mä satun hetkeksi laittamaan kädet tälleen ristiin rinnan päälle, niin siinä on olemassa korkea todennäköisyys, että tää huolestunut ihminen huolestuu siitä, että mitäköhän tässä nyt tapahtuu, mitä mä ajattelen hänestä. Eikö mä ole kiinnostunut juttelemaan hänen kanssaan? Eikö mä luota häneen? Haluaisinko mä, että hän menee pois? Eli tavallaan huolestunut ihminen lähtee ylitulkitsemaan ja tulkitsee sen sun eleen yleensä kielteisen kautta. Ja koska me ei tietenkään haluta tehdä huolestuneiden ihmisten elämästä yhtään se vaikeampaa, niin erityisesti silloin on tärkeää, että me pidetään se oma ulosanti, se oma kehonkieli ystävällisenä, huomioonottavana ja varmana. Mutta muutoin mun mielestä tällä ei ole niin suurta väliä. Totta kai joissain vaikkapa johtamistilanteissa tai silloin, kun sun pitää myydä oma asiantuntemus, niin totta kai silloin kannattaa vaikuttaa itsevarmalta, vakaalta, muutenkin siltä, että sä tiedät, mitä sä teet ja että sua ei jännitä. Mutta useimmissa arkisissa tilanteissa se oma kehon kieli ei ole ihan niin iso juttu.
juttua. Totta kai se on tärkeää, mutta ei niin tärkeää kuin välillä kuulee väitettävän. Mutta mä haluan tuoda esiin yhden eleen, jota kannattaa välttää kyllä lähes aina. Ja se on sormella osoittelu. On tutkittu, että miten ihmiset reagoivat siihen, kun heitä osoitellaan sormella, ja he reagoivat siihen ihan hemmetin huonosti. Eikä aina tarvitse edes osoittaa sitä toista ihmistä, vaan on esimerkiksi kerätty palautetta yleisöltä, kun he ovat olleet katsomassa jotain esiintyjää. Ja jos se esiintyjä on vaikkapa näyttänyt jotain PowerPoint-slidea ja hän on viitannut siihen PowerPointiin yhdellä sormella, niin silloin se esiintyjä saa yleisöltä jälkeenpäin merkittävästi huonommat palautteet pelkästään sen sormen takia. Eli tosiaan semmoista sormella osoittelua, minkään osoittelua, kannattaa välttää. Ja jos haluaa osoittaa jotakin, niin kannattaa käyttää aina koko kämmentä. Joo, tommonen PowerPoint-slide mulla on, katsokaa sitä. Eli koko kämmen, ei koskaan tätä yksittäistä sormea. Koska jokin siinä sormessa on, että ihmisen vihaa sitä. Mut muuten tosiaan ei mikään iso juttu. Eli kannattaa olla avoin, myönteinen, itsevarma, kehon kieli lähtökohtaisesti, mutta jos siihen ei aina kykene, niin ei ole todellakaan mikään maailmanloppu. Eli tätä asiaa ei kannata stressata määräänsä enempää. Jes, eli tämmönen setti tällä kertaa. Kiitos tosi paljon, että katsoit tämän videon. Muistakaa kaikki, te olette loistavia tyyppejä. Teillä on paljon annettavaa tälle maailmalle. Mä toivon teille tosi paljon tsemppiä kaikkeen, mitä ikinä oottekaan tekemässä. Nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moi moi!